Tästä päivästä varmasti tulee teille hyvin mielenkiintoinen. Tämä on tavallaan tämä portti, jonka kautta sitten ne viisteistä, jotka tulee meidän mukana Kilpisjärvelle 3 viikon kuluttua, valikoituu. Tämän päivän ideahan ei suinkaan ole tosiaan sinänsä tarkistaa, että kuka teistä on kovin laskija. Tietty perusedellytys on joka tapauksessa, että ne, ketkä mukaan lähtee, osaa laskea, ja uskon, että jokainen se varmaan ottanut huomioon siinä vaiheessa, kun hakemustaan on täyttänyt, ja ennen kaikkea sitten halutaan tutustua teihin noin persoonina, ja sitä kautta sitten saadaan se optimaalinen jengi valittua sinne mukaan. Hyvin moni hyväkin hakija tulee jäämään valitettavasti rannalle, että me halutaan sinne semmoinen porukka, jossa on sopivasti edustusta kummastakin sukupuolesta, mahdollisuuksien mukaan sitten eri välineillä laskijoista, ja mahdollisuuksien mukaan myös hiukan eri ikäisiä ihmisiä. Et nämä on niin kuin nämä tavallaan kriteerit, jotka ohjaa sitä valintaa sitten ihan loppupeleissä. Et tosiasia on se, että teistä 2/3 karsiutuu tämän päivän jälkeen pois, ja se on pelihenki, mutta sen ette jo tiedättekin. Mitä tänään tapahtuu? Sinä varmaan syö vähän puuroa, omenokkaaneri puuroa aikana. Sitten joko mennään pujottelemaan tai vähän katselemaan, millaista pujottelua on. On vähän tämmönen puolittainen keli, semmonen, että vastaa vähän aurinko ja sitten vähän on pilvistynyt. Mennään varmaan jotakin sellaista tekemään. Mitä siihen lasketteluun liittyy, siihen voi liittyä vaikka mitä. No niin, Jenni. Paljonko on 1,5 potenssia 2? 2. Okei, kerropa vähän sun laskutaidostasi. Pidäks kehu itteensä vai saaks olla rehellinen? Mieluummin jälkimmäistä. Mieluummin jälkimmäistä, niin kyllä mä oon siis tosi hyvä on laskea. Oot sä hyvä vai erinomainen? No erinomainen, siis ihan älyttömän hyvä. Olen aloittanut laskemaan vuonna 1988 Seulissa Ruotsissa, jossa vietin muun muassa elämäni hirveämmät 3 tuntia, mutta sen jälkeen on kehittynyt merkittävästi. Kuvaatpa laskutaitoasi. No, laskutaito on omasta mielestäni ihan kohtalaisen hyvä, ja kaverin sanoja lainatekseni tuolla Verbierissä tammikuusta testa, Mimmi vetää aika smoothia settiä. Mimmi hän tuikkailee ihan smoothia settiä. Kohtuullisen hyvä, itse oppinut mies. Itsekontrolli riittävä, mutta mä sanon, että hyvä. Hyvä on. Mun mielestä mä lasken ihan hyvin naiseksi. Ja pärjään kyllä rinteen ulkopuolellakin. Se on sillä lailla näyttää olevan, että sikäli kun taito kasvaa, niin omat vaatimukset lisääntyy aina. Aina sitä parannettavaa löytyy. Tultiin tosta Akiden midin toppiin ja semmosella kabinilla, ja sitten hypättiin aidan yli ja lähdettiin laskettelemaan tänne jäätikölle. Aika rauhallista, ei paljon kuulu ääniä. Omaa sydämen tykytys oikeastaan aina mitä kuuluu. Ei edes saraket lohkeile, on ollut sen verran kylmää täällä. Aika hyvä keli. Ihmisen on hyvä olla. Mites ulkoilmaelämä noin muuten? No mä tykkään kaikesta, mitä tehdään ulkona, että pidetään vapaa-aikaa viikonloppuisen talvella rinteessä tai jäällä kävellessä tai jotain, mitä nyt Helsingistä keksii. Kesällä polkupyöräilen, purjehdin. Viime kesänä seilattiin Ruotsin eteläkärkeen. Mä oon kippari.
ja mulla on mies miehistä. Mä tykkään pyöräillä, mä pyöräilen töihin, kesät, talvet. Retkeilypolitiikka ei ole kuulunut kauheasti meikäläisen harrastuksiin, mutta mökkeily kylläkin. No on, en nyt ole sillä tavalla, että niin voisin rakkaanetissä kirjoittaa äijä nimimerkillä varsinaisesti. Mä vaellan paljon vaimon kanssa ja meillä on 5 kuukauden ikäinen tyttö ja eilen ostettiin ahkio, jossa on tuulilasit ja lämpövuorotut pohjat ja mä oon sitä eilisen illan kasannut ja kun mä täältä pääsen anno appiukon luo, niin huomenna lähdetään jäälle hiihtää sitten. On ollut vaeltamassa Muoniossa on yhden kerran ja... Se, mä asun periaatteessa niin ulkona. Viikon vaelluksen tekee, niin eihän siinä kerkeä päästä tästä hulinasta ja huminasta pois ollenkaan. Kuulee niin kuin moottorikelkan, mä kuulen 5 minuuttia aikaisemmin kuin joku kaveri, joka on just tullut. Sillä on niin kuin aistit terästy. Se on aika erikoinen juttu. Lähettiin kyliin. Jos ei tälläkään flaksi, niin ei millään. Mitä sulla merkitsee Lappi? No mun mielestä se on erittäin nastopaikka. Siellä on sen verran rentoa porukkaa ja semmoista leppäkerttu kansaa, mitä ehkä etelässä on. No se merkitsee joka keväistä lomaa ja laskemista ja hauskanpitoa. Lappi merkitsee oikeastaan semmoista tietynlaista rauhaa ja rentoutumista, että saa olla niin lähellä luontoa ja semmoista hiljaisuutta jollain lailla. Ne maisemat on pikkasen erilaiset, mitä sitten taas Helsingissä näkee, tai hienot paikat on myös Himaksetkin, mutta kyllä Lappi on Lappi. Tää on jotain Finnish Openin security meetingiä, mennään kattoo tän seinän lumitilanne. Onks se hyvä? En tii. Mennään kattoo. Jos ei tuu ihan mielettömän lämmin, niin mä olettaisin, että se on ihan jees. Mutta jos meillä tulee semmoset niinku plus 20-19, mitä me ollaan luvattu, niin sillä saattaa leikkää. Siinä haminoissa on pikkasen liian lämmin, mutta security-ryhmä menee tarkastamaan tilanteen laskea poistolla huoletta. Mitä sit jos on liian lämmin? No ei mitään, kato. Lasketaan silti ja katsotaan mikä stimmi. Mikä on sun paras laskukokemuksessa, yksittäinen lasku, osaatko sanoa? Silloin kun mä olin Vierviersä ensimmäisen kerran takamaastossa, niin se on se eka kerta niissä tuntemattomalla. Tämä on aika vaikea sanoa, mutta kyllä ne on varmaan jotain kevätlaskuja tuo Ylläksellä. No se menee vielä kyllä sinne ratapuolelle. Et siellä ne haasteet oli niin hyviä ja siellä se hillitön tunne, kun sä mietit kovaa syöksyrataa tai jotain, niin sitä on aika vaikea voittaa. Mitä sä odotat siltä keikata, jos sun parita? Mä haluun helikopteri. Mikä minä liikun niissä pääsykokeissa, vaan pääsin läpi. Ja ne ei pentereet ottaneet minua sinne sisään. Sitten mä en päässyt helikopteriin. Tää ikä on sellainen, että mikä on sen verran, että nimimerkki peräteinen näkyy, niin se mitä kaipaa, niin kokemuksia oikeastaan. Ja sitten se, mistä on huutava pula ylipäätään, niin hyvästä seurasta yleisesti ja laskuseurasta erityisesti.
sitä, että pääsis pitemmäksi aikaa laskemaan ja takaisin siihen ympäristöön, mihin mä en nykyisessä asuinpaikassa ja elämäntilanteessa pääse. Valitettavasti. No mä odotan todella mielenkiintoisia päiviä. Sitä elämäni parasta laskua, joka päihittäisi ne mun ratalaskuajat. Ja sit mä toivon, että siellä olisi kiva tiimi ja tosi hauskaa yhdessäoloa. Et mulle laskeminen on kyllä aina semmoista yhdessä laskemista. Mitäs jos sataa vettä ja on 7 päivää tiukka summa? Sateen sattuu, sannetaan sataa, ettei se silleen se on asia, mihin ei oikein kovin paljon voi vaikuttaa. Sitten me varmaan järjestetään kuviohyppykilpailu mökin katolta ja jos kopseri on pihassa, niin me varmaan filmataan Full Metal Jacket Goes Kilpisjärvi. Me vedetään siellä. No mä oon huonossa kissässä liikenteessä, et en mä usko, että mä oon aika helppo. Ei siihen kai. Maitakin on keitetty. Oi joo. Olkoon mä ehkä niin. Homman nimi on siis seuraavanlainen. Meillä on tässä tämmönen yhdistetty viesti kautta joukkue kisa. Ensin valitsette joukkueesta tänne pariin, joka köytetään jaloistaan yhteen. Vain poikarakkaus on aitoa. Hei äiti! Hyvä, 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 hyvä keskari!